Kaikki tapahtumat niin tulee siitä, että millaisia ihmisiä siellä on paikalla. Ihmiset luo sen tunnelman, ihmiset luo sen kanssakäymisen, mitä siellä tapahtuu. Ihmisten kautta tulee ne keskustelut ja kaikki opit, mitä sieltä on mahdollista ammentaa. Niin kyllä mä sanoisin, että ihmiset on kaikista parasta. Mun sydäntä on aivan älyttömän lähellä kasvuyritykset, yritysten eteenpäin auttaminen ja kaikki, mitä siihen liittyy. Ja nyt kun tämä karnevaali on nimenomaan tämän tarkoituksen ympärille rakennettu tapahtuma, jossa kaikki on samalla mindsetillä liikenteessä, niin se on se, mikä mut saa sinne paikalle joka kerta. Karnevaali on ollut mulle aivan loistava kokemus. Mä oon saanut aina sieltä tosi paljon inspiraatiota, todella hyviä kontakteja ja ennen kaikkea mulla on ollut siellä aivan älyttömän hauskaa. Se on todella, todella motivoiva ja inspiroiva paikka. Tänä vuonna mä oon tuomariston puheenjohtajana ja se antaa tietysti pikkusen toisenlaisen perspektiivin asioihin kuin mitä aiempina vuosina on ollut. Mä oon aiemmin ollut kiitoradoilla sparraamassa, mä oon ollut ihan vaan vierailemassa ja etsimässä mielenkiintoisia sijoituskeissejä. Mutta tänä vuonna tosiaan tuomariston puheenjohtajana, niin mä oon siellä toivottavasti kohtuullisen asioiden ytimessä. Pääsen juttelemaan kaikista mielenkiintoisimpien firmojen kanssa ja sitä kautta ammentamaan sekä oppeja itselle, että toivottavasti myös tukemaan näitä yrityksiä kasvupolulla.